Tämä osasto näyttäisi sellaiselta, että nimenomaan näille keleille löytyisi täältä veneilymaailmaan jotain. Joo, veneilykelkkailu luonnossa liikkumismaailmaa. Tämä on vehje, millä saa mökkikauden 12 kuukautiseksi. Eli värivalikoimassa löytyy, mutta kerrohan nyt vähän erikoisominaisuuksista. Tämä on tämmöinen vähän isompi kuin nämä ihan puhtaasti perhekäyttöön suunnatut 2-3 hengen laitteet. Että tällä pystyy menemään 4 henkeä. Tätä pystyy käyttämään pelastuskäytössä. Tätä voi käyttää ammattilaiset rakentajat. Tässä on tavaratilaa mukavasti. Tämä on 0,5 metriä pidempi kuin nämä pienemmät ja 30 senttiä leveämpi. Että siitä tulee aika paljon kantavuutta lisää. Että se on tämän kokoisen miehen verran lisää kantavuutta niin kuin kaikissa oloissa. Se on aika merkittävä tekijä sitten. Nyt eletään tätä vaihetta vuodesta ja kuten tuolla kuvistakin näkyy, niin aika hyvin tuntuu toimiva. Onko tämä nimenomaisesti juuri näille keleille? No siis kyllähän tämä kellerikko-laite on parhaasta päästä. Että kun tämä ei välitä mitä alla on. Onko siinä mustaa vettä, valkoista lunta, jäätä, ei mitään väliä. Se menee. Täytyypä kokeilla millaista tuossa on istua. Herra on hyvä. Huikeoloinen vehje. Kyllä tätä ehdottomasti pitää päästä kokeilemaan tuonne luontoon. No niin, nyt ollaan lähdössä liikkeelle kohta. Jännittääkö? Kyllä. All right. Tää on ihan helppo homma. Tämä ei ole jarru, se on kaasu. Tää on kaasu. Siitä 1/3 niin alus nousee patjan päälle ja lähtee liikkeelle. 1/3. Suurin piirtein sitten se nousee patjan päälle ja sitten se irtoaa maasta ja lähtee menee eteenpäin. Ja sillä säädellään vauhtia ja se toimii myös jarruna. Eli kun sun tarvii jarruttaa, niin jos sulla on kova vauhti, niin pistät lisää kaasua, käännät ohjausta ja omaa painopistettä heilautat, niin se kääntyy peräsuunta tuonne menosuuntaan päin ja sitten vähän lisää kaasua, se istahtaa tietysti paikalleen. Se on semmoinen Lisää kaasua. Lisää kaasua, ohjausta. Niin, kaasua. Kaasua, kun tarvitaan jarrua, käännetään ohjausta. Ja omaa painopistettä, niin se kääntyy niin saman tien ympäri. Ja sitten kun perä on siihen suuntaan, minne se oli äsken menossa, niin sitten kaasu pois ja se istahtaa nätisti paikoille. Se on omaa painopistettä. Omalla painopisteellä sitten niin tehostetaan sitä kääntymistä aina. Eli ulos? No siis sisälle tai ulos, mihin suuntaan haluat kääntää sitä, niin se on aina. Joo. Täällä on bensamittari, siitä ei tarvitse välittää, tankki on täynnä, ajat 5 tuntia, jos haluat ajaa. Nopeusmittarissa on kompassi, joka kertoo southwesti silleen sen suunnan sulle. Kierroslukumittari, sähköstartti, vilkkuvalo katolle, pilssipumppu, mitä ei tällä kelillä tarvita. Veneilyvarusteena on tuo lämpö tai sammutin siinä. Joo. Tämä on erittäin simppeliä ja yksinkertaista. Eli silloin kun tarvitaan jarrua, niin painetaan kaasupohjaa. Aivan oikein. Tämä on ihan helppo homma. Ajossa on semmoista muistettavaa tosiaan se, että se kaikkein paras ja oikeaoppisin tapa, kun sä pysähdyt, niin on aina kääntää se ympäri ja sitten vasta niin ottaa vauhti pois sillä käännöksellä ja sitten sen jälkeen niin hiipii rantaan. Ja pahin virhe, mitä melkein ajossa voi tehdä silloin, kun sä oot leijumassa ja tämä menee kylkimyyryä, niin silloin ei missään nimessä saa päästää kaasua pois. Koska tämä on yhdellä moottorilla, kun kaasun päästää pois, ilma katoaa alta ja matka katkeaa. Joo. Olisiko lähdön paikka? Kyllä ehdottomasti nyt liikkeelle. Ei sille, että mä luottaisin sinuun, mutta tuot meidän koelle, että ei ole Juhan vielä mukaan, se tulee toiselta puolelta. Morjesta Eike. Morjesta. Niin, sä oot valmis lähtee leijaan. Ehdottomasti, menoksi. Sitten vaan myllyt pyörimään ja menoksi. Kone käyttiin virtaavaan, mistä on vähän kaasua sille samalla ja lasit silmille ja oli hauska tutustua. Samanaikaisesti kaasua vähän. Joo. Hyvä määrä. Käydään tekemään oikeaoppinen 180 asteen käännös.
ja reippaasti kallistat niinku itseäsi eteen tonne päin, niin se kääntyy. No voit vähän nousta vaikka seisoaltakin vielä, niinku sit noin justiin. Hienostihan sillä ikellä menee. Se kun se oppii käyttää omaa vartalon painoa siinä mukana, niin se niin lähtee kääntymään ihan eri lailla. Siinä oli yksi kevään hienoimmista kokemuksista.